Kintoja. Morjens, siellä nyt rutlesit vaan pelaa meikäläisen puhelimella, niin se vaan menee. Tiesitkö, että teillä on huomenna tutustuminen tällaiseen tapeluokkaan? Jaa. Kehittää itsellenne sivuistatte olla kuin en toisillenne. Siis eikö tää ole literally kaikissa muissa kouluissa niinku jopo-luokka? Niinku. Mut sehän on perusopetus. Jopo! Plus. Vois kuule. Tai joku joustava jope, ostava jopetus. Siellä on varmaan niin natsimeininki, että se olisi kiss yourself ja rip in peace. Sitten puhelimet, ketjut ja terävät esineet pois. Ennen kuin kukaan menee kiipeilytelineeseen. Kuuntele! Olisi kotimainen komedi, niin minulla olisi varmaan kohta hämähäkin seittäjä ja pitkä parta.